Jooseppi, mitä sä oikein teet? No äiti, mä metsästän. Eihän täällä saa metsästää. Miten niin ei saa? Iska aina metsästi täällä. No niin, mutta nyt ei jotain muuta. No, no mitä täällä sit pitäisi oikein tehdä? Mene vaikka Jaakobin kanssa jonnekin. No sekin metsästää. Ai jaa vai? No mäpä soitan sille Jaakobin äijälle, että kysyn, että mitä se Jaakoppi siellä tekee. Moi. Moi. Mitä Jaakoppi tekee nyt? Oota, mun pitää soittaa sille Jaakobille, kun se ei ole nyt tässä. Soitetaan Jaakobille. Oho, äiti soittaa. Moi. Mä oon täällä metsästämässä. Okei. Okei, Joosepi äiti. Jaakoppi on metsästämässä. Okei. No, sekin metsästää. No niin justiin, sit mäkin saan metsästää kuule.